Morjens, murmelit pärähettiin tänne Jonen kämpälle tuot parasyöltä linja-autolla. Ja hän oli vittumaiset matkustaa linja-autossa, kun se heiluu ja keikkuu niin perkeleesti, että... Sieltähän tulee itse isäntä. Mitä vittua? Niin. Tämä on oikein iskä kiljuosa. No, totta kai. Sehän on hyvinkin kirkkaan väristä. Nämä on ihan vittu märkiä. Mä otin näistä lehtiä pois ja tot vettäkin lääpin. No, kun mä oon yleensä tekenytkin. Kummasta. Nyt on vähän jäänyt. No, kastuu perse. Vittu, mulla menee niin käpykos karpuraattoriin. No niin, työnnä se hanuriis. Niin, Vittu, kun mä kakattaa niin paljon. Niin, no kakkaat sen kävyn sitten pois. Arva sattuuko, kun tälläkin joutuu väkertään perseen. Tuolla kaukana näkyy meidän kylpyamme, että joutaa menee siinä. Se on porealla. Porealla se on, kun hernesoppaa vetää ja... Ne täyteen vettä vai? Juu, se on sitten. Kyllä poreittuja. Mitäs tuossa telttahallissa on? Siellä on helvetisti kaiken maailman vetokoukkuja. No mitä ne sieltä tekee? Vitumolla ja rostallistettiin vetokoukkuja. Älä helvetissä. No, mä en edes ymmärrä, mikä siinä on niinku ajatuksena ja idea, että mä voin näyttää sille niinku. No minkä? No, hiippailet perässä. Eihän vittu vetokoukkuja, kukas niitä nyt keräilee? Sitten kun siinä on semmonen juttu, se on sit jokaisessa vitun vetokoukussa, se koukku on niinku vinossa. Ai jaa, no ilmakosne... Mä en ymmärrä, että mikä siinä on ajatuksena tai ideana. Ilmakosne ei sitten me no, ehkä kaupaks. Ne on varmaan venemiehen juttuja. Ei no, saa. Tälläkin on ihan helppoa. Nää, tää on joku joo. Tää on hissattu niinku vinoo, kun nyt kun katot tän kiinni. Joo, kyllähän, niin toi pallukka on... Joo, se on sehän niinku ei oo suorassa, niin. Se on vinossa. Se on kaikki tällaisia. Joo joo. Näitä on ihan vitusittu. Höh. Ei tää muuten rosteria taida olla. Se on ainakin ruostunut sieltä sisältä, mutta voi olla, että toi on sun magneetti taas. Näitä on ihan vitusittu. Se on vanhoi pikkukorolla osia siellä ainakin. Pari laatikollista. Joo joo. Ei, tässä nyt. Kaupoit tuli tänne linja-autolla. No, ei sitä kiljua. Niin mä otankin. Mun tekee mieli kiljua. Niin, ota sieltä. Niin tultiin linja-autolla. Niin, mä en oo perkele ainakaan ollut 10 vuoteen, saatana, tai 20 vuoteen linja-autossa. Niin vittumaista matkustaa, kun se heiluu ja keiluu. Ota sieltä kaapista. Kyllä mä tiedän. En muuta kuin näistä, niin se otetaan tästä kaapista muki. Ihanen imuri. 1300 volttia. Ampeerituntia. Jos nyt täältä löytyy jostain kuppi. Noin pientä ota. Tää on ihan sopiva mulle tällainen. Tää on ihan hyvä kuppi. Missä sekin hiukan, että tää nyt sitten on? Se taisi olla tuo... Vittu, me voi olla, että... Tässähän perkele johonkin joku tietokone levällään. Helvetin moi muuntaja, vai mikä tää on? Vittu, kun tää on joku vahvari. Eikä mikään tietokone. Vissiin. En mä ainakaan tiedä. Tää on vähän hämärää nyt tietysti, kun mä en säätänyt sit valosuutta uudestaan, kun se oli ensin tuolla ulkona ja... Missä se kirju on? Täällä. No kohta mä rupeen kiljumaan. Mä lopetan nyt kuvauksen, että mä saan se pöntökanne auki. Mä tulin kostaa Jonelle se, että se on juonut aina mun kiljut kaikki. Niin mä tulin tänne nyt juomaan sitä. 20 litraa.